amiraali, arvoisat kutsuvieraat, juhlaväki, merivartionaiset ja miehet, hyvät naiset ja herrat. Minulla on kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Pohjanlahden merivartiokiltaidon naulaus- ja vihkimistilaisuuteen Perämeren osaston käyttöön. Arvokasta tilaisuutta me tänään juhlistaa erityisesti Lapin sotilassoittokunta, Oulun kaupungin edustaja puolestaan osaston kotikaupunkiin. Edustava toiminnassa tärkeät yhteistyö- ja tukijatahot ja aktiiviset jäsenistön edustajat ovat toiminnan vireydestä sekä monipuolisuudesta esimerkkiä. Senaatin määrättyä 1918 Vaasan tullikamarin kirjurin Lindqvistin selvittämään muuttuneista olosuhteista johtuen toimenpiteiden tarve, laatu, vilkkaan salakuljetuksen johdosta. Sotilasviranomaiset perustivatkin Tornion rajavartiopataljoonan komentajansa Aspelinin toimiessa komentajana. Toiminta-alue oli Tauvoniemeltä Palojoen suuhun Enontekijöille. Vartiopaikkoja tarvittiin 57, 56 esimiestä, 365 sotamiestä sekä Inariin lisäksi 9 ylimääräistä poliisikonstaapelia. Toimintapiirin rajat siirtyivät pohjoisemmaksi, kun 16.8.1918 pataljoona siirtyi sisäasiantoimikunnan alaisuuteen. Oli ryhdytty myös merirajan vartiointiin, kuten tässä kirjeen otteessa käy ilmi. Olen sopiville Pohjanlahden saarille asettanut 8 vartiota, joissa suurimmaksi osaksi palvelee merimiehiä ja vuokranut heille purjeveneet, vaan ilman moottoriveneitä tahi höyryaluksia eivät nämä vartiostot voi paljonkaan aikaan saada. Toiminta lakkautettiin pian ja sitä jatkoi tullilaitos jo vanhentuneella kalustolla. Laki merivartiolaitoksesta astui voimaan 1. päivä toukokuuta 1930 ja asetus kuukautta myöhemmin 1. kesäkuuta 30. Oli perustettu merivartiolaitos, joka käsitti esikunnan, Suomenlahden piirin, Ahvenanmaan piirin sekä Pohjanlahden piirin. Organisaation runoksi tullilaitos luovutti alusia sekä venekalustoa, 3 kiintoasemaa, entisiä tulliasemia sekä lentokoneen sääski tyyppinen vesitaso. Henkilöitä yli 400 ja heistä erikoismestareita, merivartiokurssimiehiä, merivartiokersantteja, merivartioalikersantteja ja merivartioita. Virkapuku ja merivartiolaitoksen tunnus, miekat ristissä kärjet yläviistoon ja keskellä verkoruksen sauma, joka ilmeni myöskin kurssimerkeissä, alusten tunnusviirissä ja päällikkyysviirissä, ja aluksille määrättiin valtionlippu. Salakuljetus oli laajamittaista ja kalusto kehittyi rivakasti, joten toiminta laajeni ja vilkastui. Perustettiin myös Turun piiri, Suomenlahden itäiseen piiriin liitettiin Laatokan vartioalue, päällikkönä aluepäällikkö. Kesäisin yksiköissä palveli meripoika oppilaita, kummassa partiopoikia, merimiestaitoa oppimassa. Sotien jälkeen 9.1.1944 vastuun rajavartioinnista sai rajavartiolaitos. Myöhemmin 22.12.1944 myös merivartioyksiköt liitettiin siihen. Vuonna 1945 vartioston nimet muutettiin nykyisiksi lukuun ottamatta Ahvenanmaa, joka lakkautettiin 1947. Tällöin Pohjanlahden merivartiosto sai nimensä ja toimintaloensa Vaasanläänin etelärajalta pohjoiseen koko Pohjanlahden. Länsi-Suomen merivartiosto muodostettiin 1. päivänä helmikuuta 2004. Yhdistämällä lakkautettu Pohjanlahden merivartiosto Saaristomeren merivartiosto. Alue vastaa lähes entistä merivartiolaitoksen pohjoista piiriä lisättynä Ahvenanmaalla, joka jo kuului Saaristomeren merivartiosta. Esityksessäni haluan tuoda Perämeren merkittävän toimintalueen salakuljetuksen estämisessä eri ajanjaksoina. Kiitoksia. Kutsuvieraat ja juhlayleisö. Lippumme
symboloi merivartioiden eri vaiheita sekä perinteitä toimintapiirissään. Rajavartiolaitoksen päällikkö hyväksyessään Kilan tunnuksen 13.9.2006 sai Kiltamme hallitus uutta puhtia lippuhankkeen toteuttamiseen. Pohjanmaan maakuntajohtaja Ulla Vien sekä Vaasan kaupunginjohtaja Markku Lumio puolestaan myönteisesti ilmoittivat esityksemme hyväksymänsä lipun salonpuoleisen yläkulman vaakunan muodolle käytön lipussamme. Kiltamme hallituksen toimesta on valmistettu kaksi lippua, joista tänään naulamme toisen lipun Perämeren osaston käyttöön. Kilan hallituksen tavoite oli käynnistää toimintaa myös muualla Pohjanlahden rannikolla. Siinä onnistuessamme voisimme tarjota kasvavan jäsenistömme paikallisosaston lipun käyttöönsä luonnollisesti sen juhlallisen naulaamisen ja vihkimisen jälkeen. Nyt on se hetki. Lippuselitys. Kilan lippu on suorakaiteen muotoinen, 110x130 cm, pohjaväriltään tumman syvän sininen, keskeisenä Kilan tunnus, pyörällä tumman syvän sinisellä pohjalla, merkissä kookkaimpana keskellä merivartiolaitoksen kautta merivartiostojen tunnus, ristissä olevat miekat, kärjet yläviistoon ja keskellä Merkuriuksen sauva. Sekä molemmin puolin ulkokehälle katsovat rajavartiolaitoksen tunnuskuvan mukaiset karhunpäät. Kaikki kullan värisenä, jotka kuvaavat merivartiointia aluemerellä ja merirajalla rajavartiolaitoksen enää tehtävällä mukaisesti. Sekä ulkokehällä kaksi erillistä pyöreää neulottua oranssikehää kuvaten alue- ja rajavesiä perinnejoukkoistettu toimintapiirissä. Painottaisin tässä siihen, että normaalisti ihan heraldisen sääntö mukaan aina katse on keskiö. Mutta koska rajavartiolaitoksen tehtävät on sitä, mitä ne on, eli kansanomaisesti sanottuna rajavartiolaitos toimii Suomen laillisen hallituksen silmänä ja korvana raja- ja merialueilla. Ja luonnollisesti pyrkii ennakoimaan kaikkea tulevaa. Se, että se miten se on nyt realisoitunut entisestään, niin se on hämmästyttänyt. Lipun salonpuoleisessa yläkulmassa on halkoiseen vaakunakilpeen yhdistetty Pohjanmaan vaakuna, sinisessä kentässä kuusi juoksevaa hopeista kärppää, joiden hännänpäät on mustat, sijoitettuna 2+2+2. Ja Vaasan vaakunan lyhde punaisessa kentässä kuninkaallisen Vaasasuvun tunnuskuva, rynnäkköönisukippu keltaisen oikeanpuoleisen kenttään. Mainitsen myös, että muoto on sama kuin perinnejoukko-osastomme PLM-lipussa. Ja sitten kilven päällä on treenikunnan ruutu. Lipun tekijä oli Lauri Ojukangas, lippuvalmistamo Ojukangas Oy Lapua. Lipun suunnittelija merivartiolautakunta EVP Hannu Valjus. Lippu on hyväksytty Pohjanlahden merivartiokilpailuja ry:n hallituksen kokouksessa. Kutsun seremoniamestarin tehtäviksi. Haluan teille kaikille lukea tiettäväksi Kiltamme kunniajäsenen varamiraali Jaakko Smolanderin tervehdyksen. Onnittelen Pohjanlahden merivartiokilan perämeriosastoa oman lipun vihkimisen johdosta. Toivon lipun käytön syventävän merivartioperinteiden ylläpitoa ja kehittämistä Perämeren alueella. Lippu tulee elämään kanssanne yhteisissä juhlissa ja teidän vartioimana alueen isänmaallisissa tilaisuuksissa. Viimeisenä tehtävänä tänään vihitty lippu saattaa seuraajansa ikuisen lepoon isänmaamme multiin. Kunniajäsen varaamiraali Jaakko Smolanderin. Sun ensimmäisen naulaajan lippu on amiraali Tummanien rajavartiolaitoksen esikunnasta ja Entelo-osaston päällikkö. Thank you.
Commodore, EVP, Kaukolehtinen, Puolalaiden merenvartiosto, Perinen Juha. Teksti EVP Tero Kaakinen, Raja- ja merivartiojoukkojen perinneyhdistyksen puheenjohtaja. Evesti luutnantti Vesa Harjivirta, Evesti Pohjanmaa ja Kainuun alueen toimistopäällikkö. Majuri EVP Juha Hänninen, Oulun kaupunginvaltuuston puheenjohtaja. Eversti EVP Matti Karjalainen, Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun maanpuolustusyhdistyksen puheenjohtaja. Sosiaalijohtaja Mika Haverinen, Oulun poliisimaanpuolustuslaitos. Puheenjohtaja Pekka Tappula, Oulun merikalastajat ry. Tuomela, Oulun sotilaskotiyhdistys ry.
Suomen DRT, tulee Porttuun Suomen merkuun. Puheenjohtaja Riina Takala-Karppanen, Mervinen Oulu ry. Merikapteeni Antti Pekkavartiainen, Oulun laivan päällistö, yhdistys ry. Timo Salo, Taivasunkilan Oulun osaston edustaja. Ei Annala, Virpinen Memmeri, Vartiosumun henkilökunnan edustaja. Yliluutnantti EVP Toivo Ervasti, Virpinemme merivartioaseman ja Oulun merivartioalueen vanhemmuusosasto. Taitaa olla viimeinen alue. Anneve Merivartija Maria Westerinen. Herra amiraali, arvoisat kutsuvieraat, hyvät Pohjanlahden merivartiotilan jäsenet. Länsi-Suomen merivartioston toiminta-alueelle toimii kuusi rajavartiolaitoksen toimintaa tukevaa kiltaa ja kerhoa. Näiden yhteisöjen mahdollistama toiminta on merivartioston näkökulmasta tärkeää. Toiminta yhdistää nykyisiä ja jo reserviin siirtynyttä henkilöstöä. Samalla se luo yhteisön, jossa muutkin aktiiviset yksilöt voivat antaa oman panoksensa merivartio- ja maanpuolustustyölle. Tämä arvokas työ palvelee merivartioston työtä niin raja- ja merellisen turvallisuuden kuin myös kriisivalvonnan näkökulmasta. Ja palvelee vahvasti merivartioinnin perinteiden vaalimista. Minulla on suuri ilo ja kunnia kiittää Pohjanlahden merivartiokilan toimijoita iltatoiminnan aktivoitumisesta myös Perämeren alueella. Perämeren toiminta-alue on tärkeä niin rajavartiotoiminnan
kuin merivartioinnin näkökulmasta. Toiminnan historia yltää maamme itsenäistymisen alkuvuosista aina lähivuosiin saakka. Uutta merivartioinnin historiaa kirjoitetaan päivittäin, myös huomenna ja ylihuomenna. Tätä työtä tukee vahvasti aktiivinen iltatoiminta. Ansiakas aktiivisuus konkretisoituu tänään oman lipun muodossa. Pohjanlahden merivartiopillan peräveren osasto saa oman lipun myötä arvokkaan ulkoisen tunnusmerkin, jonka voluntessa kiltatoimintaa on hyvä kehittää edelleen. Lippu kutsuu killan jäsenistöä ja viestii eri tilaisuuksissa arvokkaasti tärkeää kiltatyötä. Kiitän kaikkia Pohjanlahden merivartiopillan peräveren osaston jäseniä alueen kiltatoiminnan kehittämisestä. Erityisen kiitoksen toiminnan aktivoitumisesta ansaitsevat Maria Westerinen, Timo Tervo, Eero Laitiniemi sekä Mikko Raaja. Myös Pohjanlahden merivartiokillan johto puheenjohtaja Hannu Valiuksen johdolla on pyyteettömästi tukenut tätä arvokasta kehitystyötä. Kiitos. Merimieskillan lippu. Kiitämme kaikesta siitä työstä, mitä rajojen vartijana tehdään myös merellä oman itsenäisemme turvallisuuden eteen. Lippu on tunnus, symboli. Sillä on ikivarmat juurensa ihmiskunnan historiassa. Muinaisten kansojen päälliköt käyttivät eläinten päillä, hännillä, lintujen suilla ja muilla esineillä koristeltuja sauvoja, joiden avulla he johtivat omia yhteisöjä. Lipun symboliikalla on juurensa myös kristillisessä uskossa. Vanhassa testamentissa, 4. Mooseksen kirjassa kuvataan israelilaisten autiomaa vaellusta Egyptistä luvattuun Kanaanin maahan. Katkelma siitä kuvauksesta kuuluu näin. Ensimmäisen kerran he nyt tekivät matkaa niiden ohjeiden mukaisesti, jotka Mooses oli Herralta saanut. Etumaisena lähti matkaan Juudan leirikunta tunnuksineen ja kaikki ne joukkoineen. Israelilaiset lähtivät Herran vuoren luota ja kulkivat 3 päivän matkaa. Ja Herran liiton arkku kulki koko ajan heidän edellään etsien heille levähdyspaikka. Herran pilvi oli joka päivä heidän yläpuolellaan, kun he lähtivät liikkeelle leiripaikastaan. Aina arkun lähtiessä liikkeelle Mooses sanoi, kulje edellämme Herra. Hajota vihollisesi, karkota vastustaja tieltäsi. Arkun pysähtyessä hän sanoi, jää luoksemme Herra. Tuota Raamatussa kerrottua matkaa taivalsi suuri joukko ihmisiä, kokonainen kansa. Siinä oli kaiken ikäisiä, pienistä lapsista vanhuksiin, nykykielellä sanottuna vauvasta vaariin. Oltiin karussa autiomaassa, jossa uhkasivat monet vaarat. Ja oli ensiarvoisen tärkeää, että väki koki matkan teon turvalliseksi. Se vaati järjestäytynyttä, hyvin johdettua toimintaa. Sen tähden jakannuttiin leirikuntiin. Ja niissä leirikunnissa syntyi vahva yhteenkuuluvuuden ja yhteisvastuun tunne. Jokaisella leirikunnalla oli johtajansa ja johtajat kantoivat näkyviä merkkejä, tunnuksia.
ne viestivät siitä, me kuulumme yhteen. Meillä on velvollisuus pitää huolta toinen toisestamme, auttaa ja tukea apua tarvitsevaa. Tämä kaikki oli omiaan vahvistamaan vaarallisessa autiomassa vaeltavassa joukossa turvallisuuden tunnetta ja luottamusta. Me selviämme, pääsemme eteenpäin, pääsemme päämäärään. Mutta tämä ei ollut vielä kaikki. Tämän lisäksi tuo kansa uskoi ja luotti siihen, että tällä matkalla meitä johtaa ylimaallinen, salattu, suurempi, näkymätön voima. Hän, Herra, kaikkivaltias Jumala, on matkassamme. Tuota muinaista vaeltavaa kansaa voi ajatella esikuvana nykypäivän järjestäytyneestä yhteiskunnastamme ja siinä toimivista erilaisista ihmisyhteisöistä. Samat arvot, jotka kantoivat kerran Israelin kansaa noissa muinaisissa ihmisyhteisöissä, ovat meillekin kestäviä ja kantavia arvoja. Ja tämä lippu, jota olemme vihkimässä käyttöönsä, edustaa omalta osaltaan myös niitä arvoja vahvasti. Siunaamme lipun nyt, nousemme ylös kolmiyhteisen Jumalan nimi. Jumala on yhteyden lähde. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Pohjanlahden merivartiokillan toiminnan, jonka tunnuksena tämäkin lippu. Rukoiltaan. Herra meidän Jumalamme, kiitos siitä yhteydestä, jonka merkkinä on tämä lippu. Siunaa sitä työtä, jota tehdään Pohjanlahden merivartioinnissa, myös täällä Perämerellä. Siunaa kaikkia, jotka kokoontuvat toimimaan tämän vihittyn lipun ympärillä. Anna heille yhteinen näky tahtosi mukaan. Vahvista heidän keskuudessaan vastuuntuntoa, toinen toisensa huomion ottamista ja auttamisen halua. Tee meidät kaikki kuuliaisiksi tahdollisi. Jumala ja Isämme, lahjoita kaikille ihmisille yhteys sinun kanssasi. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Kuule meitä, kun vielä rukoilemme Jeesuksen opettaman rukouksen sanoen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon meitä kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Hyvät kiltalaiset, myös sisar- ja veljeskilloista, hyvät kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Olen lippuamiraali Tom Hanen ja aion luovuttaa tämän lipun Perämeren osasta.
Kiitän kutsusta tähän tilaisuuteen. Kiitän, että sain roolin lipun käyttöönotossa. Tuon myös tervehdykseni Rajavartiolaitoksen päälliköltä, joka ikävä kyllä päässyt tähän tilaisuuteen. Hän lähetti Pohjanlahden merivartion killalle ja teille kaikille parhaat terveisensä. Pohjanlahden merivartion kilta on tärkeä lenkki raja- ja merivartiojoukkojen perinnetyön kunniakkaassa ketjussa. Niin kuin päällikkö sanoo, nyt elämme sellaisia aikoja, että on rajalla töitä molemmille käsille. Tämä lienee syynä hänen estymisensä tänäänkin. Hyvät ystävät, on kunniakasta olla tämän lipun käyttöönotossa mukana, koska se on merellinen lippu ja tiedämme, että koko liputuksen historia lähtee mereltä. Kaikki lipputangot talojen pihoilla ovat lopulta vain kopioita laivojen mastosta. Lippu ei ole vain kangas tangossa. Lipun kautta vaikutetaan, luodaan mielikuvia ja ennen kaikkea kerätään yhteen joukkoa tärkeän asian puolesta. Lipun alla kaikki ovat samanarvoisia ja yhdessä vahvempia kuin yksin ja erikseen. Antakaa lipun kulmuta vapaasti. Kerätköön se joukkoonne ihmisiä syventämään merellisen turvallisuuden ja merivartion perinnettä entisestä. Olen valmis luovuttamaan lippu. Lippu komea, sen alla on kaikkien turvallista seistä. Herra kapteeni luutnantti, luovutan teille käyttöön tämän lipun. Muistakaa vartioida sitä. Joukko ei saa koskaan lippuansa mennä. Kiitos, herra. Herra amiraali, arvoisat kutsuvieraat, hyvät naiset ja herrat. Pohjanlahden merivartiokillan lippu kuvastaa vahvoja merivartion perinteitä ja sellaista osaamista, joista killan reserviläiset ovat ylpeitä. Kilta saa voimansa tehtäväänsä ahkerista reserviläisistään ja siitä yhteistyöstä Länsi-Suomen merivartioston kanssa, jota me kaikki kunnioituksella vaalimme. Pohjanlahden merivartiokillan perämeren osaston puolesta otan tämän lipun arvokkaana huomionosoituksena vastaan. Kiitos. Amiraali, hyvät naiset ja herrat, minulle tuli mieluinen tehtävä muistelmia Pohjanlahdelta, muisteloita Pohjanlahdelta, kiitoksia mahdollisuudesta. Ja tuota otsikosta päättelin, että tämä voisi olla ylilajiltaan kepeä. Aikoinaan kun tehtävä tarjoutui, niin pääsin tietysti tänne tutustumaan Pohjanlahden merivartiostoon. Edeltäjäni komentaja Mikko Ruutu kehotti, että kierrä yksiköissä, laitatsesi likoon ja heittää. Mulla oli perhe Helsingissä ja minä olin Vaasassa, helppoa lähteä liikkeelle. Kokkola, Kalajoki, Raahe, Virpinin, Röyttä tulivat tutuiksi. Keskustelut, saunomiset, yöpymiset, ja emäntien aina tekemät hienot tarjoulukset ovat jääneet mieleen, niitä on mukava muistaa. Semmoinen
mikä leima antoi, ne oli yhteisenki ja halu tehdä työt hyvin. Ja se näkyy olevan edelleen se henki. Täällä mietin näitä aiheita, niin tuli semmoinen mieleen, että kokeiluja ja toimintaa, rajajärjestelyitä Lapin rajavartioston ja Pohjanlahden merivartioston välillä tehtiin 90-luvun lopulla. Ja silloin lähes vahingossa alkoi koiratoiminta merivartiosta. Me saimme Timo Handin Lapin rajavartiostosta ja Saksan paimen koiran Arttu Taron hänen mukanaan. Silloin Pirkka Mellanen oli aluepäällikkönä ja yhdessä mietittiin, että mitä koiralla voisi tehdä merirajalla. Ja meripelastus tuli aika semmoiseksi keskeiseksi tehtäväksi oikeastaan. Hyvin äkkiä nousi esille, että voisi olla. Silloin tutkittiin, että miten kaukaa ihmisen pystyy jossain saaressa, vaikka talvella olevan ihmisen pystyy koira havaitsemaan. Ja yllättävän kaukaa se toimii. Sitten oli tämmöisiä pienmerivartioasema, Kalajoki annettiin puoliksi, perustettiin Raahe. Se oli muutaman vuoden kokeilu. Yksi semmoinen, joka jäi selvästi ja elävästi mieleen, oli vapaaehtoinen pelastuspalvelu. Se oli erinomaisen hyvin organisoitu nimenomaan Virkiniemen edustalla Oulun alueen joukoilla. Ja ahkeraa harjoittelua, sitä oli paljon. Perämeri on vaativa merialue, laaja ja säänmuutoksille altis ennen kaikkea talvella. No sitten muita. Mä tietysti otin tehtäväkseni käydä kaikissa tienpäissä laitureilla katsomassa, mitä siellä on kalasatamissa ja muualla. Hainluoto oli yksi kohde. Siellä pyörin yhden päivän ja melkein verrattiin kirkkokuoroon, kun satuin Hainluodon kirkkoon sillä hetkellä, kun siellä oli kuoron harjoituksissa. Laitimalla vaativat, että minä ainakin hetken olin siinä toimisessa mukana. Sitten yksi semmoinen, joka on jäänyt mieleen, on arktisen rajavartiopiirin komentaja Venäjän puolelta. Hänen komentopaikkansa on Murmansk. Hän oli kenraali Ahosen vieraana ja kurilla me vietiin hänet Ruotsin rajalle. Sitten esiteltiin, että tässä nyt on raja. Tässä voi kelluksia pelata. Se hämmensi tämän kenraalin perinpohjaisesti. Yksi semmoinen, mikä on jäänyt myöskin mieleen, on partioston hiihtomestaruuskilpailut Kalajoella. Sitä arvostan, että kaikille oli pokaa, myös viimeiselle neljännelle. Semmoinen pieni, mutta se on edelleen tallessa. Minä olin aivan eri 10-luvulla kuin varsinaiset hiihtäjät siellä kisassa. Mitäs sitten virkauran huippuja? Laivan päällikkyys ja vartioston komentajuus. Molemmissa on semmoista itsenäisyyttä, toiminnan vapautta ja vastuuta. Ja mä oon todella ylpeä ja onnellinen siitä, että sain olla komentajana juuri Pohjanlahden. Kiitoksia. Tämmöisen juhlaeleessä monessa yhteydessä on tullut esille, niin meille perinteet ja historia on tärkeää. Ja niihinkin tietysti voi monella tavalla suhtautua, mutta silloin kun se otetaan asiallisesti ja arvostavasti, niin me ollaan silloin justiin samoilla vesillä. Meillä on tapana kiittää niitä, jotka laittavat itsensä likoon ja varsinkin, jotka myöskin tukevat sitä likoon laittamista. Pyydän lippuamiraali Tom Hanes saapumaan tänne. Pohjanlahden merivartiokilta antaa teille pöytäkirjan numero 73 kiittäen merivartioinnin historian hyväksi kehitystä työstä.
tärkeyttä kyllä. Niin, kiitos paljon hyvästä tarjoilusta. Silloin ei ole saa kuten mukana.